Den vanliga putkepärän, the usual one, Pyskellä kehitetty putkiperhoja. Pyske on meikäläisen ainakin omia lempipaikkoja. Mutta lähdetään tekemään perhoa. Sieltä löytyy pussista muovinen putki ja sitten tämmönen kultainen kartiopaino tai putki. Laitetaan muoviputki täältä läpitte ja inanen lämmitetään tosta sytkällä tota muoviputkea. Varovasti vedetään se tuohon päälle noin. Ettei se tuu sieltä läpi. Sen jälkeen täältä löytyy näitä muovisia koukunpidikkeitä, ne laitetaan tosta tommonen valmiiksi ihan päähän. Noin. Sitten sieltä meidän laatikosta löytyy, toivottavasti sielläkin nyt kaikilla löytyy, putkiperhoneula, mikä kiinnitetään penkkiin. Laitetaan tästä putki paikalleen noin. Lähdetään langan kanssa tästä putken aivan edestä. Ja pussista löytyvää keltaista kettua tehdään tästä alussiipi. Eli otetaan tämmönen ihan nyt, voisi sanoa, että ton kokoinen pala suurin piirtein. Pistetään se tähän suurin piirtein. Tämän pituisena tämä alussiipi, ei tarvitse kauhean paljon kauemmas sitä pistää. Siihen 4 kieppiä lankaa riittää. Ja pyöräytetään vähän tätä kettua. Saadaan se vähän tommoseksi kinnaksi ja kun leikataan, niin se menee helpommin sitten oikein. Nyt tämän keltaisen jälkeen meiltä löytyy täällä vähän tämmöistä helmiäiskimalletta, niin työdään sitä helmiäistä tonne. Sieltä voi kaksi kuitua ottaa. Ja sen jälkeen tämä vähän tuossa sormien välissä tasata, mutta ei ne tarvi olla siihen suurin piirtein noin, ja lankakieppiä käännetään noin. Sitten voi tästä sitten saksia vähän lyhyemmäksi, mutta laitetaan nämä lisäksi tähän vielä samalla systeemillä. Noin. Sen jälkeen otetaan oranssikettu, mikä sieltä löytyy, ja nyt vähän ohuempana ja vähän pidempänä. Leikataan siitä pätkä pois ja lähdetään sitten vielä mittailemaan paremmin. Vähän pidempi kuin tuo keltainen alussi. Nyt tätä saa tätä keltaista jäädä tästä, kun päältä katot, niin sitä saa vähän näkyä tuosta oranssin alta. Se ei ole vaarallista, pikemminkin toivottava. Noin, meillä on siinä oranssikettu. Sen jälkeen meillä löytyy täällä kultaista kimalletta ja otetaankin sitä sieltä pari kuitua
samalla lailla kuin edellinenkin malli sidottiin, niin tuohon päälle ja kieppiä käännetään taaksepäin, noin. Sitten voidaan tätä vähän tasailla. Tehdään tolleen vähän eri mittaisia. Toivotaan, että se tuolta sitten siiven välistä vähän välähtelee. Sitten meiltä löytyy sitä sinistä häkilää, soft häkeliä. Ja nyt kun katsotaan tätä sulkaa, niin täällä on taas tämä tyviosa on tosi taipumaton. Eli tästä suurin piirtein, kun tähän, toivotaan, että saataisiin vähän tätä pehmeämpää osaa. Jos tosta suurin piirtein otettaisiin noin ja katkaistaan, niin saadaan tätä elävää osaa mukaan kyytiin. Lyödään sulka kiinni tuohon. Täällä. Ylimääräiset kyydit pois täältä noin. Ja lähdetään tätä kieppaan tähän niin, että saa vetää ihan suoraan. Saat niin kuin sormilla taittaa tätä niin paljon kuin vaan ehdit, niin tänne taaksepäin. Pistetään siihen vielä kolmas ja katsotaan, jos pistettäisiin vielä tuosta, pistetään neljäs kieppi vielä. Sen jälkeen napataan tuolta langalla sulkan mukaan ja katkaistaan ylimääräiset lojot pois. Sen jälkeen meillä on viimeisenä täällä vielä tämmöistä poltettua burn orangea. Ja tätä olisi tarkoitus nyt ottaa niin, että tämä viimeinen siipi on kaikista ohuin ja kaikista pisi. Elikkä silloin me saadaan tähän perhoon tämmöinen hieno pisaranmallinen siipi. Ja otetaan tosta saksilla pois. Tasoitetaan vähän tota tyveä. Tämän jälkeen katsotaan se tuohon päälle hienosti ja leipastaan se kiinni. Tämän jälkeen voidaan tehdä nyt, kun tämä kiinnitetään viimeisenä coneheadin. On yleensä näin, että katson nämä coneheadit pyöräytän vähän noilla saksilla, niin se ylimääräiset pois. Tämän jälkeen me voidaan joko kiinnittää tämä niin, että painetaan tämä ja lyödään lankaa tuohon eteen ja tehdään se niin, että langalla on piste tuohon ja tehdään solmut ja laitetaan lakat päälle, mutta nyt olisi hyvä ottaa mukaan liima, eli tätä saa varmaan tilattua ja tämä on erittäin käytännöllinen tässä hommassa. Eli tämä helpottaa meitä tosi paljon ja nyt me voidaan periaatteessa näissä putkissa niin voitaisiin jättää niin lakka pois ja vaihtaa tähän liimaa. Ja nyt kun meillä on tässä lanka roikkuu näin, niin otetaan, avataan liimapullo. Ja vähän sivellään tuohon päälle. Painetaan koneheadi täältä sopivan tiukasti
katkaistaan lanka. Ja sen jälkeen otetaan perho täältä putkipenkistä pois ja putkineulasta. Ja leikataan saksilla tosta niin, että jätetään ihan vähän tätä muovia, mikä sitten tosta rauhallisesti poltetaan. Ja tällä putkiperhoneulalla myöskin voidaan vielä pitää huoli siitä, että tosta siima saadaan menee helposti läpi. Siinä on valmis Denvaanlika.